Herra Jeesus, avaa meidän sydämen käsittämään kirjoitukset. Aamen. Tämän ensimmäisen raamattuopetuksen otsikko on kristittyjen hengellinen sokeutuminen. Tämä on varmaan meille kaikille, jotka Jeesusta haluamme seurata ja haluamme myöskin ymmärtää, mitä tässä elämässä tapahtuu ja maailmassa tapahtuu näinä aikoina. Mutta ihmisten elämään sisältyy monenlaisia aikoja ja vaihteluita. Ja nyt meidän ainakin oman näkemykseni mukaan tämä meidän tilanteemme alkaa olla tässä maassa katastrofaalinen. Joskus saattaa olla pidempiä aikoja tai pidempiä kausia, jolloin on tyyntä ja asiat omalla kohdallakin menee hyvin. Ja tällaisina aikoina uskovat voivat mietiskellä monia sellaisia uskon kysymyksiä, jotka eivät ole keskeisiä, mutta kuitenkin kiinnostavia ja tärkeitä nekin. Mutta sitten, kun tulee vaikeita ja ahdistavia aikoja, suuria uhkia, sotia, katastrofeja ja kuolemaa. Silloin tällaiset niin sanotut kehälliset asiat jäävät itsestään syrjään. Silloin tärkeiden asioiden määrä pienenee vain muutamaan oleelliseen, joskus jopa vain yhteen ainoaan sanaan, Jeesus. Moni on saanut kokea silloin, kun ihminen riisutaan kaikesta. Ja tuntuu siltä, että kaikki otetaan pois ja menetetään. Niin silloin jää vain Jeesus, Jeesus yksinänsä. Myös Jumalan ajanlaskussa on erilaisia ajanjaksoja, joita kutsutaan aioneiksi. On esimerkiksi aikakausi ennen lakia, ajanjakso lain kanssa. Ja nyt viimeiset 2000 vuotta olemme saaneet elää armon aikakautta. Myös armon ajalla on loppunsa, ja Raamatun mukaan ennen sitä on tulossa viimeisen vihan vaikea, mutta lyhyt aikakausi. Aika, jolloin koko maailma nousee avoimeen sotaan Jumalan valtakuntaa vastaan. Jeesus sanoo Markus 13:19. Sillä niinä päivinä on oleva ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut hamasta luomakunnan alusta, jonka Jumala on luonut tähän asti, eikä milloinkaan tule. Tästä ahdistuksesta, tämän ahdistuksen ajasta ollaan merkillisen hiljaa, mikä on kyllä tietysti toisaalta hyvin ymmärrettävää, että ei tuonkaan asiaa voi kovin paljon omalla viisaudella kajotaan. Minusta on tuntunut, että näinä viimeisinä aikoina Suomi on noussut haastamaan Jumalan jotenkin tällaisiin asetelmiin. Jos et suostu muuttumaan ja uudistumaan mieleiseksemme Jumala, niin me kokonaan jätämme sinut. Mitä sitten sanot, kun ei ole enää kannattajina kuin muutama fossiiliusko? No, me elämme kuitenkin tässä hetkessä, ainakin sydämessämme, näin koemme, Jeesuksen paluun odotuksessa. Jesajan kirjan luvussa 29 kerrotaan Jeesuksen ensimmäisestä tulemisesta, mutta samalla profeetallisessa mielessä myös Jeesuksen paluusta. Jesaja 29:17-19 jakeessa. Vain lyhyt hetki enää, niin Liibanon muuttuu puutarhaksi ja puutarha on metsän veroinen. Sinä päivänä kuurot kuulevat kirjan sanat ja sokeiden silmät näkevät vapaina synkeästä pimeydestä. Nöyrät saavat uutta iloa Herrassa ja ihmisistä köyhemmätkin riemuitsevat Israelin pyhästä. Tämä Liibanon tulee sellaisesta
hebrean sanasta kuin laaben, mikä tarkoittaa valkoista, mutta itse asiassa sen toinen merkitys on vielä vähän vahvempi ja tarkoittaa niin kuin valkaistua, että valkeus on tapahtunut. Se on Jumalan temppelin peiten nimi, Jumalan valkeuden valtakunta on tulollaan. Ihana hetki kaikille, jotka rakastavat Jeesusta ja Jumalan kirkkautta Kristuksessa. Samassa luvussa ennen tätä kerrotaan kuitenkin läpileikkaus siitä ajasta, mikä on ennen Jeesuksen paluuta. Ja tämän jakson päälle kirjoituksena on koruttomasti Juudan hengellinen sokeus ja kuollut usko. Ja tämä profeetan teksti on hämmästyttävästi kuin suoraan tästä päivästä, vaikka se on kirjoitettu jo yli 2500 vuotta sitten. Jesaja 29:9-14, siinä jaksossa on 7 ajankohtaista järkyttävää asiaa. Jaksossa kerrotaan 7 sellaista asiaa, joista jokainen on sen arvoinen, että meidän olisi syytä jäädä todella ajattelemaan tätä aikaa ja samalla miettimään, miten me aiomme itse elää loppuelämämme päivät. Mielestäni meidän olisi syytä etsiä tässä ajassa Herraa kaikella voimalla ja koko sydämellä. Kysellen Jumalalta, kenen varassa ja millä tavalla voimme selviytyä perille asti edessä olevasta vaikeasta ajanjaksosta. No, tässä Jesajan kuvaamassa jaksossa kerrotaan 7 asiaa. Ensin kerrotaan tyrmistyttävästä ajasta, joka on tulossa. Sitten kerrotaan sen aikaan saamasta ihmisten hengellisestä sokeutumisesta. Sitten kerrotaan, kuinka hengellinen juopumus valtaa seurakunnan. Sitten kerrotaan hengellisestä nukahtamisesta ja lopun ajan raskaasta unesta. Sitten kerrotaan Raamatun sanan sulkeutumisesta ja sitten sitä seuraavasta uskon kuulemisesta ja viimeiseksi Jumalan vastauksesta tähän kaikkeen. Ensin tyrmistynyt sokeutuminen, jakeessa 9, sen alkuosassa. Varmaan moni meistäkin on ihmetellyt viime aikoina, mitä tässä maailmassa on nyt todella tapahtumassa. Onko maailma lähestymässä tai jo menossa Jeesuksen kertomissa synnytystuskissa? Ehkä nämä synnytyspoltot ovat jo alkaneet monella taholla. Kirkossa ja seurakunnissa on tapahtunut viimeisten muutamien vuosien aikana uskomattomia asioita, jotka jättää meidät sanalla sanoen tyrmistyksen valtaan. Ja nyt Herra sanoo tässä kohdassa 21:9, hämmästykää ja ihmetelkää, tuijottakaa sokeiksi itsenne ja sokeiksi jääkää. No mitä tämä on? Mä haluan sanoa näin, että älkää te rakkaat jääkö sokeiksi, vaan katsokaa ja nähkää, mitä on tapahtumassa. Mekin voidaan tulla kokouksiin ja ihmetellä maailman pahuutta ja seurakunnan luopumusta. Voimme puhua homoista ja lesboista päiväkausia, mutta tällainen toisiin tuijottaminen ei kuitenkaan auta meitä. Se sokeuttaa ja turruttaa lopulta myös katsojansa. Suuri kysymys kuuluukin, tahdommeko me itse katsella kaiken tämän läpi vielä syvällisempää totuutta, ettemme itsekin jäisi sokeaksi? Ei ole helppoa nähdä vaikeiden asioiden läpi totuutta, eikä me edes ehkä usein halutakaan nähdä, koska tiedetään, että totuus on vaivalloista käsitellä. On helpompi vain katsella ja sokeutua ja nukahtaa muiden lailla. Tämä on ajankuva tässä tekstissä, niin kuin osaatte varmasti itsekin ymmärtää. Nukahtaminen merkitsee pakoa uneen, pelkoa ja pakoa todellisuudesta ja totuudesta.
Siinä on esim. Hyvä esimerkki opetuslapset Getsemanessa. Tiesivät ja näkivät kaikesta, mitä Jeesus oli murehtimassa ja miksi hän käyttäytyi sillä lailla, niin kuin siellä oli. Ja he sitten nukahtivat, mutta he eivät nukkuneet vain autuaan tiettämättöminä, vaan heidän nukkumisensa johtui siitä, että he eivät halunneet tietää mitään sellaista, mistä Jeesus puhui, vaan sanoivat vastaan, että menköön sinulta pois sellainen malja, älköön sinulle sellaista tapahtuko. Ja koska Jeesus ei sanonut heille mitään siitä muuta, niin he eivät halunneet nähdä, halunneet tietää. Uskoisin, että monet ovat samaa mieltä kanssani siitä, että useimmat kirkon ja seurakunnan ja muutkin hengelliset yhteisöt ovat tänään suoraan sanoen katastrofin partaalla. Ja pahinta on mielestäni se, että syynä tähän valon sammumiseen ei ole joku ulkopuolinen tekijä, vaan se, että sisäinen ymmärrys, Pyhän Hengen valo, on monista aikamme hengellisistä liikkeistä jo täysin sammunut. Jeesus kertoo Johannes 16.8 Pyhän Hengen päätehtäväksi, ja kun hän tulee, niin hän näyttää maailmalle todeksi synnin ja vanhurskauden ja tuomion. Ja juuri nämä kolme asiaa ovat sellaisia, joista tänään vaietaan kuin muuri. Ei niistä puhutaan semmoisista asioista, jotka on kivampia puhua. No sitten toinen näistä Jesajan kohdista oli hengellinen juopumus. Millaiselta näyttää kristityn elämä Jesajan kuvaamana päivänä Jumalan silmissä? Jakeen 9 loppuosassa Jesaja sanoo, he ovat juovuksissa, vaikka eivät viinistä, hoipertelevat, vaikka eivät väkijuomista. Mitäs tämä tarkoittaa? Hengellistä surffailua, kokemusten ja hyvien tunteiden loputonta etsimistä, mikä on sekin juopuneen hoipertelua Jumalan silmissä. Vaaditaan Jumalalta tämän ajallisen maailmaan siunauksia. Etsitään sellaisia hengellisiä bileitä, jossa Jeesusta ja Pyhää Henkeä käytetään surutta hyväksi fiilisten, kokemusten ja juovuttavien tunteiden etsinnässä. Ja huudetaan nurmiossa lisää, enemmän tällaista. Ja niitä saadaan, mutta vaan aikansa. Loppu tulee niillekin, surkea loppu. Tällaiset uushenkiset liikkeet leviävät ja ovat jo levinneet nopeasti Suomen joka kolkkaan. Etsitään ihmeitä, merkkejä ja voitelua. Etsitään kaikkea sitä, mitä tämä maailma arvostaa. Omaa hyvinvointiaan, terveyttä, huoletonta elämää, rikkautta, itsensä toteuttamisen vapautta. Ja eihän nämä sinänsä ole huonoja asioita, mutta tätä kaikkea on alkanut tarjota toinen Jeesus. Ei meidän Jeesuksemme, joka oli ristiinnaulittu. Mutta muistan, kun ystäväni Matti Pyykkönen kertoo, kun hän asui aikoinaan 20 vuotta Torontossa, ja siellä hän oli silloin noin 25 vuotta sitten tämä Howard Brownin aikaansaama suuri herätys, joka kiinnosti kaikkialla maailmassa. Ja kun nyt sitten Matti oli käynyt siellä myöhemmin, nyt muutamia aikoja sitten, niin hän sanoi, että siellä ei tiedetty mistään sellaisesta herätyksestä mitään. Eli se siunaus oli jättänyt minkäänlaista hengellistä siunausta siihen suureen kaupunkiin, vaan kaikki oli hävinnyt tyhjää. Suuret laumat Suomen kristittyjä sen sijaan olivat innoissaan ja monet seurakunnat ja liikkeet pirstoutuneet ja monet kristityt menivät niissä täysin rikki.
Ja näistä liikkeistä me emme saaneet mitään hyvää, vaan lihan halujen tyydytystä. Ja jos nyt ajatellaan Suomenkin hengellistä tilaa, niin miten voisi asian selvemmin sanoa kuin he hoipertelevat, vaikka eivät ole juovuksissa. Kolmas asia, raskas uni ja Raamatun sana, jakeessa 10-12. Sillä Herra on vuodattanut teidän päällenne raskaan unen hengen ja sulkenut teidän silmänne profeettanne ja peittänyt teidän päänne näkijänne. Niin on kaikki ilmoitus teille niin kuin lukitun kirjan sanat, jos se annetaan kirjan taitavalle, siis lukutaitoiselle, sanotaan, lue tämä, niin hän vastaa, ei voi, sillä se on lukittu. Ja jos kirja annetaan kirjan taitamattomalle, eli lukutaidottomalle, ja sanotaan, lue tämä, niin hän vastaa, en osaa lukea. No nyt on syytä ensinnäkin huomata tämä vakava sana, mitä sanotaan, että Herra on vuodattanut. Herra on sulkenut teidän silmänne. Herra on peittänyt. Ja tämä sama ilmoitus, minkä Paavali sanoo toisen tessalonikalaiskirjeen 2.11. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet valheeseen tai vääryyteen. Ja juuri tämän tähden Jumalan sanan ilmoitusluonne on menetetty. Ja tämän puutteen jättämään tyhjiöön on virrannut tilalle ihmisviisautta, missä ei koskaan ole pisarallistakaan totuutta, jumalallista totuutta, sekä uushenkisiä harhaoppeja valtavalla vauhdilla. Tänä päivänä ei Raamattu enää olekaan Jumalan ilmoitusta, ei edes esimerkiksi suurehkolle osalle, paha sanoa, mutta luterilaisen kirkon pappeja. Tämän he avoimesti ja ylpeästi kuitenkin monasti tunnustavatkin. Lopun aikana Jumala itse siis vuodattaa raskaan unen hengen. Syvä väkevä uni valtaa ihmiset, siis myös kristityt. Hebrean kielellä tuo raskaan unen henki on ruuah tardema. Ruuah merkitsee henkeä ja koko ilmaus on tässä lähellä sellaista merkitystä, että vääjäämätön nukahtaminen uneen, josta ei enää herää, siis kuoleman uneen. Ruua tarvilla. Nukahtaminen ja Raamatun sanasta vieraantuminen ja sanan hylkääminen tapahtuivat vääjäämättömästi samaan aikaan. Sen sijaan kiinnitytään ihmisviisauteen tai toisaalta toiveuniin ja harhaisiin utopioihin, jotka usein ovat pelkkiä hengellisiä illuusioita. Samalla tavalla oikea profeetallinen sanoma sen sijaan sulkeutuu. Raamattua yritetään lukea ja opettaa, vaikka ymmärrys on suljettu. Tällaista se on Jumalan silmissä. Kristikunta on jäämässä juopuneiden Raamatun selittäjien varaan. Mutta kaikkein pahin on tässä, silloin myös Raamatun sana sulkeutuu ihmisiltä. Eihän hengellisesti sokeutunut tai juopunut voi lukea Raamatun sanaa totuudessa. Sen tähden se on hänelle lukittu kirja. Ja jos julistajat ovat tällaisia, niin silloin se on lukittu myöskin kuulijoille. Ja totisesti tämä on tapahtumassa meidän silmiemme edessä näin päivänä. Sitten seuraava kohta oli Jesaja 29, jakeet 13-14. Niissä puhutaan tämän uneen vaipumisen ja Jumalan ilmoituksen menettämisen seurauksista kansalle. Ja Herra sanoi, koska tämä kansa lähestyy minua suullaan ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana, ja koska heidän Jumalan pelkonsa on vain opittuja ihmiskäskyjä, sen tähden katso, minä vielä teen tälle kansalle kummia tekoja, kummia ja ihmeitä, ja sen viisaiden viisaus häviää, ja sen ymmärtäväisten ymmärrys katoaa.
jotenkin tuntuu, kun ajattelee tätä aikaa ja näitä viisaita ihmisiä, jotka meitä johtaa täällä muuallakin kuin hengellisissä asioissa, niin että viisaiden viisaus häviää ja ymmärtäväisten ymmärrys katoaa. Ei Jumalan siunaus ja johdatus enää seuraa kansan päättäjien ja viisaiden päätöksiä ja tekoja. Nyt herää varmaan monelle suuri kysymys, miten Jumala voi tehdä tällaista? Raamattu vastaa, Jumala lakkasi rakastamasta Israelia, koska profeetat, seurakunnan johtajat ja opettajat alkoivat pitää halpana Herran sanaa ja olivat näin itse johdattamassa kansaa luopumukseen. Samalla tavalla on käymässä näköjään meidän kansalle. Kun sen hengellinen johto luopuu sovituksen sanasta, laista ja evankeliumista, luopuu saarnaamasta synnistä, vanhurskaudesta ja tuomiosta, minkä tehtävä Jumala oli sille uskonut. Mutta jos esimerkiksi homoliitot julistetaan hyväksytyiksi kirkoissa, niin samalla on menetetty koko evankelia. Nimittäin, kun synti julistetaan syyttömäksi jossakin muualla kuin Golgatalla, niin silloin ollaan ihan eri Jumalan palveluksessa. Ja kun ihmisiltä otetaan pois synti, niin ei heillä enää ole myöskään mitään armon tarvetta, kun ei synnin tuntoakaan enää ole. Eikä myöskään enää tarvitse siis julistaa armoa. Golgata on silloin pimennetty ja tarpeeton. Ja samalla hetkellä, kun Golgata on turhennettu, syttyy Jumalan viimeinen viha. Se viha, jonka vuodattamisen on estänyt ainoastaan Jeesuksen ristin veri. Ja kun ei tätä enää tarvita, silloin maailma on valmis tuomiolle. Suomen kirkossa on nyt juuri tapahtumassa kauhistavia asioita, joita tietysti tällaisen kristityn, joka haluaa vain elää omaa elämänsä Kristuksen kanssa, niin ei ollenkaan tule tutkineeksi ja tule niin kuin näkemään niitä. Mä toivoisin sydämestäni, että olisin väärässä, kun mä sanon, Hebrealaiskirje 10.26, että sillä jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä. Piste. Jos me siis hyvin tietäen, mitä Raamattu sanoo esimerkiksi homoseksistä, julistamme tämän selvän synnin luvalliseksi, niin me teemme tahallamme syntiä sovituksen evankeliumia vastaan. Ei tällainen synti ole sellainen lankeamus, mihin sorrutaan hetken kiusauksessa ja mistä synnistä taas murehdutaan ja tehdään parannus ja hylätään synti ja uudistutaan Jeesuksen veren arvossa. Ei, vaan esimerkiksi kirkkomme johto hyvin rehellisesti tunnustaa, että homoseksi on Raamatun sanassa syntiä, mutta vaan Raamatun sanassa. Ja siitä siksi se tekee jatkuvaa ja tahallista syntiä olemalla kapinassa selkeää Jumalan sanaa vastaan. Jeesus on kantanut myöskin homoseksuaalien synnit. Mutta jos joku julistaa tämän synnin synnittömyydeksi, niin hän turhentaa ristin sovituksen ja anteeksiantamuksen ytimen. Tämä on käsittämätön katastrofi. Hebrealaiskirja 10.28-29 sanoo, joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty ja pilkkaa armon henkeä. Synnin tietoinen vesittäminen julkisesti on armon hengen pilkkaa. Ja jos tämä ei ole sitä pilkkaa,
niin kertokaa mulle, mikä sitä on. Ymmärrättehän, niin kauan kuin meidän elämämme ja meidän sydämemme on Golgatassa, niin me olemme turvassa. Mutta heti, jos me irtoamme siitä, niin me olemme silloin täysin ulkona Jumalan varjelevasta rakkaudesta. Tietysti Jumala aina katsoo pitemmälle, eihän se sitä tarkoita, mutta me olemme silloin vaarassa ties mihin. Tähän perustuu myös lopun ajan suurin luopumus ja eksytys, evankeliumin irtoaminen lopulta täydellisesti Jeesuksen rististä. Odotettavissa on nyt lyhyt ja nopea tapahtumakulku. Kristinusko muuttuu kokonaan pelkäksi uskonnoksi, uskonnollisiksi muotomenoiksi. Jos Jeesus lakkaa asumasta ihmisten sydämissä, laittomuus ottaa vallan ja rakkaus kylmenee. Ja tämä on tulevaisuus, ikävä kyllä. Mutta näin Raamattu sanoo. Ja vielä tämäkin kansa, isänmaamme Suomi, saa kokea merkillisiä tekoja, kummia ja ihmeitä. Mitä ne sitten ovat, sen tulemme näkemään. Mutta varmaa on, että aika tulee, jolloin tämänkin kansan viisaat ja ymmärtäväiset vaikenevat. Silloin he ovat tyrmistyttävien tapahtumien edessä hiljaa. Silloin ei enää heillä ei ole mitään neuvoa. Liittyminen rahaliittoon tai puolustusliittoon ei enää auta. Auttanut olisi vain uusi liitto Kristuksen veressä. Johtopäätöksen aika. Nyt voi olla viimeisiä aikoja miettiä sitä, mitä valvominen Jeesuksen ristin äärellä todella merkitsee. Matteus 24 luvussa 42-51 kerrotaan, valvomisesta yhä uudestaan ja yhä uudestaan. Ja kuitenkin Raamattu samalla antaa selkeästi ymmärtää, että tämä raskas uni, ruua, tardema kuitenkin tulee todellisena nukuttamaan väjäämättömällä voimalla kaikki. Ihan samalla tavalla niin kuin nuo 10 neitsyttä nukahtivat Jeesuksen vertauksessa. Tosin näiden viisaiden ja tyhmien välillä on ero. Viisas ei nuku lopun ajan raskaassa unessa. Kyllä hänkin nukkuu tavallaan, mutta hänen sydämensä valvoo. Hän on kuin korkean veisun morsian. Minä nukuin, mutta minun sydämeni valvoo. Jeesuksen tahto olisi, että me saisimme valvoa, ja siksi hän niin rakkaasti meitä muistuttamalla muistuttaa sen tärkeydestä. Hän on itse sanonut, että pimeys tulee ja nielee, jos mahdollista, jokaisen. Mutta juuri tämän tähden Jeesus puhuu näin ihmeellisiä sanoja valvomisen autuudesta. Esimerkiksi Luukas 12.37. Autuat ne palvelijat, jotka heidän herransa tullessaan tapaa valvomasta. Totisesti minä sanon teille, hän, siis Jeesus, vyöttäytyy ja asettaa heidät aterioimaan ja menee ja palvelee heitä. Eli joku erityisen suuri siunaus on saada valvoa lopun ajassa. On siis mahdollista pysyä ereillä. Mutta se on niin kallisarvoinen asia, että se ei tapahdu enää itsestään siinä muiden mukana, niin kuin ehkä helpompina aikanaan. Tästä hengellisen juoppouden nukahtamisen ajasta 1. Pietarin kirje 5.8 sanoo, olkaa raittiit, valvokaa, teidän vastustajanne perkele käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura, etsien, kenet hän saisi nieltä. Lopun aikana ei pysytä hereillä itsestään vain olemalla mukana seurakunnassa. Valvomiseen on panostettava erityisesti. Ja siksi on syytä kysyä itseltään, mitä tarkoittaa suostua elämään ainoastaan Jeesuksen varassa. Meidän on tavalla tai toisella
tehtävä valinta, tahdommeko me valvoa vai nukahtaa. Jos me aiomme olla niin kuin muutkin ihmiset, me nukumme kohta. Ajatellaan vaikka hetki kukin itseämme. Kuka meistä vielä lukee Raamattua oikein säännöllisesti? Kun tulimme uskoon, luimme alussa innokkaasti. Meillä oli jano saada tietää Jumalasta ja oppia tuntemaan hänen sanansa. Mutta nyt, miksi emme lukisi? Syyt useimmiten samanaikaisia. Väsyttää, me emme jaksa lukea. Kun emme saa siitä mitään irti, se ei avaudu meille. Raamattu ei puhu. Nämä on kaikkia asioita, jotka kertoo meistä jotakin. Mitä on tapahtunut? On pakko sanoa, että hengelliseen elämäämme on alkanut jo hiipiä raskaan unen henki. Mutta miksi näin on tapahtunut? Tai käynyt niin, miksi näin on tapahtunut? Vastaus ei ole monimutkainen. Raamatun lukeminen on verrattavissa fyysiseen syömiseen ja juomiseen. Jos luet sitä rukoilen totuudessa, niin sinä saat siitä ravintoa. Hengellistä viisautta ja pyhän hengen voimaa. Jos arkielämässä esimerkiksi syötyäsi ruokaa menet ja teet työtä, niin sinulla on kohta taas nälkä ja jano. Kaipaat taas ruokaa. Mutta jos et taas käytä saamaasi hengen ravintoa mihinkään, niin sinä jäät kylläiseksi. Eikä silloin ole nälkä eikä jano. Eikä edes pysty taas syömään. Jos siis haluamme, että Jumala alkaa taas puhua Raamatun sanassa meille, on se päästettävä ikään kuin virtaamaan omassa elämässä. Jos olet saanut jotakin Jumalalta, niin se on tarkoitettu jaettavaksi. Viisautta, voimaa, aikaa, hyvinvointia, rahaa, kaikki on tarkoitettu jaettavaksi yhdessä muiden kanssa. Tämä on hyvin yksinkertaista. Näin antaudutaan pyhälle hengelle. Nyt mä oon kirjoittanut tähän, ota vastaan tai ei. Mä oon kirjoittanut sitten, tämä antaminen on lopulta ainoa keino valvoa, se on Jumalan työtä. Tätä kannattaisi miettiä, miten nämä kaksi asiaa suhtautuu toisiinsa. Herra itsekään ei ole mitään muuta tehnyt kuin vain antanut omastaan. Jos te pysytte minun sanassani, te tulette vapaiksi raskaan unen hengestä. Siis ette vapaiksi, niin. Jo nyt tilanne on tämä. Ihmiset nääntyvät janotessaan elämäänsä jotakin pysyvää. He etsivät epätoivoisesti elämän sisältöä ja tarkoitusta. Mutta samalla näemme toteutuvan sen, mitä Aamos sanoo kirjansa 18. luku, jakeet 11-12. Herran sana katoaa maailmasta. Siellä sanotaan, ihmiset etsivät Herran sanaa, mutta eivät löydä. Miksi näin? No se oli juuri siksi, kun Jesaja sanoi tuosta lukutaitoisesta ja lukutaidottomasta. Ei pääse sisälle enää totuuteen. Tie valvomiseen on kuitenkin varsin yksinkertainen. Jeesuksen herruuden tuleminen täydelliseksi meidän elämässä. Siinä on ainoa voiton tie. Jääminen täydellisenä syntisenä ja aivan avuttomana ristin Jeesuksen edessä, hänen varansa. Jumalan sanan kuuleminen ja hyväksyminen elämäni valtiaksi ja maailman hengestä irtaantuminen maksoi siitä, mitä maksoi. Tämän Jeesuksen sanan mukaan, joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattavissa viisaaseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Sitten tulee lopun ajan tapahtumat, joista kerrotaan, ja myrsky tuli, ja virrat syöksyivät sitä huonetta vastaan. Mutta se huone kesti. Ilmestyskirja 16.15. Katso, minä tulen niin kuin varas, autuas se, joka valvoo ja pitää vaatteestansa vaarin.
ettei hän kulkisi alastomana eikä hänen häpeänsä nähtäisi. Mä muistan kauan aikaa sitten, 30 vuotta sitten, oli tuolla päin kaupunkia silloinen kansanlähetys päivät ja siellä oli paljon ihmisiä eräänä iltana. Ja mä istuin siellä mukana, siellä oli paljon ihmisiä, siis se teltta oli ihan täynnä. Istuin siellä ja suljin silmäni ja jostakin tuli mun silmien eteen semmoinen näkymä, että täällä istuvat ihmiset, niillä oli kaikilla joko pikimustat vaatteet tai lumivalkeat vaatteet. Ja mä ihmettelin, mä katsoin näin ympärillä, mutta mulla ei näytetty siis, että tuossa istuu tuo herra se ja se, vaan se oli ihan näin vain ne vaatteet. Ja kysyin sitten, että mitä tämä tarkoittaa. Ja vastaukseksi tuli, että täällä ihmettelee ne, joilla on mustat vaatteet, luulevat, että heidän vaatteensa ovat valkoiset. Näin ei hengellistä totuutta siis huomata. Eletään vain luulossa ja mukaudutaan suureen joukkoon. Eikä tajuta, että Jeesus kutsuu juuri tänään, juuri nyt, juuri minun. Saadakseen aterioida juuri minun kanssani kahden kesken. Ja nyt loppulauseeksi luen vielä tuon Jesaja 29, 17-16 uudestaan. Vain lyhyt hetki enää, niin Liibanon muuttuu puutarhaksi ja puutarha on metsänveroinen. Sinä päivänä kuurot kuulevat kirjan sanat ja sokeiden silmät näkevät vapaina synkeästä pimeydestä. Nöyrät saavat uutta iloa Herrassa ja ihmisistä köyhimmätkin riemuitsevat Israelin pyhästä. Rakkaat ystävät, eikö meidän olisi hetki tehdä totinen parannus, mielen muutos? Mä luulen, että meillä on kaikilla vajaa tämä suhteemme Kristukseen. Saisi olla vielä voimakkaampi. Että meidät puettaisiin ihanaan puhtaiseen pellavaan, valkaistuun niin kuin Liibanon. Ja tämä parannus ei tarkoita sitä, että me alkaisimme epätoivoisesti etsiä itsestämme lisää vikoja ja alkaisimme yrittää muuttua paremmaksi, vaan siitä, että tahtoisimme alkaa nähdä yhä selvemmin ensinnäkin sen, että vain Jeesus riittää. Ja että hänessä on kaikki, mitä me tarvitsemme elämään ja kuolemaan varalle. Kumpa pyhä henki auttaisi meitä juuri ymmärtämään, että jos Jeesus yksin ei riitä, niin me emme tule kestämään loppuun asti. Ja että meitä kutsutaan Kristuksen suuressa armossa ottamaan ristimme ja seuraamaan häntä. Ja mä luulen, että tämä lähestyvä aika tulee tarjoamaan meille mahdollisuuden elämään vain Jeesuksen varassa, kun tämä maailma ennen pitkää hylkää meidät lopullisesti ja alkaa vainota meitä tosissaan. Se on silloin Jumalan kansan inflaa. Jo silloin me tulemme näkemään lähempää ja tarkemmin ja selvemmin, millainen on meidän Jumalamme.